likasten koirien ja lasten kanssa me kuljetaan tästä arkieteiset-ovesta. Tästä pääsee kellarikerrokseen. Tähän tulee kura-allas ja arkieteisen naulakkotilaan. Täältä pääsee autotalliin. Ja sitten täällä on myöskin kuntoilutilaksi kaavoiteltua aluetta, minkä saa joskus muutettua pesutilaksi. Ja täältä päästään sitten meidän kodinhoitohuoneeseen ja tuossa on se kuuluisa pyykkikuoron alapää. Ja tänne tulee sitten pesuallas ja muuta kodinhoitohuonetavaraa. Tässä on savivessa ja täällä on meidän kylpyhuone laitotusvaiheessa ja tuolla on sitten sauna. Ja tästä päästään tuonne toiseen kerrokseen myös.